Vitsi oli pitkä reissu. Käytiin kaupungissa kuvaamassa pari timelapseja ja Q&A-videon vastaukset. Että joo, nyt vaan kotio ja vähän editoimaan. Tää video tulee teille varmaan niin kuin nyt. Minkä takia teet videoita YouTubeen? Mä myyn husseja ihan vaan sen takia, että mä saisin siitä sen rahan, minkä mä haluan, niin mä voisin ostaa toisen hussen. Ei periaatteessa järkeä, mutta tän takia. Minkä takia teet videoita YouTubeen? Mä teen videoita sen takia, että mä oon pienestä asti tykännyt tehdä videoita. Itse asiassa mä sain mun ekan järjestelmäkaverin, kun mä olin 7. luokalla. Mä oon siitä asti ruvennut tekemään kaikkea. Jos katsoo mun vanhoja videoita, niin ne on vaan läpällä tehty jollain GoProlla. Ihan vaan sen takia, että videoiden tekeminen on hauskaa. Ja KTM vai husse? Huiput mun hussesta. Mun husse huiput on ehkä joku 120. Siinä on aika lyhyet välit. Mikä mopo sulla on ollut? Mulla on ollut monta mopoa, mutta se millä mä ajoin kun mä olin 15, niin oli 70 riaju. Että mulla oli Riaju RR, jossa oli 70 kaamatti, alakauttainen TK, 21 dellu ja vahvistettu kytki. Kytkin jousteli vain. Sitten niin KTM tai husse. Periaatteessa en haluaisi sanoa näin, mutta ehkä KTM, koska niiden varaosien saanti on paljon parempaa ja ne on halvempia kuin husse. Mutta muuten husse. Totta kai aina husse. Mikä oli mun eka kaksipyöräinen? Mä en ihan varma, olisiko se ollut joku 50 Suzuki Rossi vai Monki. Mä taisi olla Monkkari ekana. Eka minkä mä sain itselle niinku ihan porukatosti pienenä, niin se oli Monkkari. Mutta mulla oli muistaakseni niinku pieni Rossi, mä en ihan varma. Onko sulla autoa? Mitä oot opiskellut? Mulla ei oo autoa, mulla on vaan pyöräkortti. 2 pyörää. Ja mä kävin metalliin ja mä valmistuin automaatioasentajaksi. Että joo.